Keskitalvi. Aurinko oli juuri noussut ja oli hyvin, hyvin kylmä. Jäinen tuuli puhalsi idästä ja lentäessään se pehmeästi kuiskasi. Lunta. Syvällä tiheikön juurella pienet valot liikkuivat kiireesti ympäriinsä ja katosivat sitten vikkelästi. Valot kuuluivat hiirille, jotka asuivat tiheikössä. He kuulivat tuulen viestin ja kiirehtivät kotiin päästäkseen kylmästä. Mutta oli eräs nuori hiiri, Viljami Kannusruoho nimeltään, joka kaipasi lumen tuloa. Ja sitten, jos lumi tulee todella syväksi, minä vien sinut kaikkein jyrkimmälle kinokselle. Ja sitten me kiidämme alas nopeammin kuin valonsade. Nopeammin kuin sinä kykenet juoksemaan kantopuvarastoon hakemaan hiukan munajaa ja apilajauhoa herra omenalta. Voi, saanko ensin kiilata kelkkani valmiiksi? Et, jos haluat tuoreita pikkuleipiä teille. Pikkuleipiä? Kantopuvarasto, täältä tullaan! Viljami kuvitteli itsensä kiiltävän kelkan selässä olevaksi rohkeaksi seikkailijaksi, joka pelottomasti kiitää halki jyrkkien kinosten. Nopeammin! No. Viljami Kannusruoho, minne sinä olet menossa tuollaisella kiireellä? Luoko kirkas silmä. Lordi Metsähiiri, olen pahoillani. Sinä se vain laskit kelkalla, niinhän. En, siis kyllä, tavallaan, mutta... Mistä tiesitte? Sen tiedän vain minä. Ja nyt sinäkin tiedät minun tietävän. No jos lumi pysyy kuten uskon, sinä voit pian mennä kelkkailemaan oikealla kelkalla. En malta odottaa. Tuleekohan nyt paljon lunta, Lordi Metsähiiri? Kyllä se siltä tuoksuu. Ja ilmassa on sitä samaa vanhaa tuntua kuin silloin kauan sitten, kun lunta oli niin paljon, että se yllättyi jopa vanhan tammipalatsin 3. pykälään asti. Wow! Ja jos sitä vain tulee yhtä paljon, sitä on silloin tarpeeksi lumitanssiaisia varten. Lumitanssiaiset? Niin. Muistan vain yhdet lumitanssiaiset minun ajaltani. Ne pidettiin samana vuonna kuin minun ja herra Kirkassilmän häät. Mikä ilta! Ja millaisen juhlan me valmistimme! Erityistä lumitanssiaisruokaa. Ruokaa? Anteeksi, rouva Kirkassilmä, muistin juuri, että minun täytyy mennä äidin puolesta kantopuuvarastoon. Ole varovainen! Myöhemmin. Kun Viljami ja herra Omena suuntasivat kantopuuvarastolta kotia kohti, villi omena mökin keittiöstä leijui lämpimiä tuoksuja ulos kirpeään ja kylmään ilmaan. Tuoksuupa hyvälle! Jatkuukohan lumisade, herra omena? Kyllä, luulen niin, Viljami. Voi, en malta odottaa! Luulenpa, ettei nuori Viljami jaksa odottaa. Hei, rakkaani. Voi, jos ulkona on noin paljon lunta kuin toit sisään. Niin sitten sitä on tarpeeksi lumitanssiasia varten. Muistan äitini puhuneen viime lumitanssiaisista lämmöllä. Ja nyt rouva Kirkassilmä on ainoa meistä, joka todella oli siellä. Olen varma, että hän muistaa kaikki lumitanssiaisreseptit. Minulla on äitini antama karhunvatukkasorbetin resepti ja lumitanssiaismarenki. Sinuna en vielä ajattelisi karhunvatukkasorbettia tai lumitanssiaisia. Oh. Lumenhan täytyisi ylettyä vanhan tammipalatsin 3. pykälään. Voitko kuvitella sellaista määrää lunta? Totta kai voin. Etkö sinä voi? Ole pahoillani. En voi ajatella kylmää lunta, kun istun lämpimän tulen edessä syömässä. Tiheikön parasta herkkusieni piirakkaa. Voi sinua. Naapurissa, valkopyökki puussa, Kannusruohon lapset eivät halunneet ajatella muuta kuin kylmää lunta. Heidät oli laitettu sänkyyn takan ääressä nautitun kuuman illallisen jälkeen. He olivat kuitenkin liian innoissaan nukkuakseen. Huomenna kelkkailemaan! Lumikakkia teelle! Tehdään lumihiiri! Minä kaadan sen! Varokaahan vähän! Sillä välin, kun Viljami uneksi korkeista kinoksista ja kiiltävästä kelkastaan, yö väistyi hiljalleen jättäen jälkeensä paksun ja valkoisen lumipeiton.
Mitä ihmettä? Kiirehtikää! Kiirehtikää! Lähdetään ulos! Tää ei ole koskaan nähnyt lunta. Minne oikein olette menossa? Kaikki on hyvin, äiti. Me vain menemme ulos pikkuisen kelkkailemaan. Sillä välin sinulla on aikaa laittaa aamiaista. Kylläpä olet huomaavainen, Vilja. Ja nyt kelkkailemaan! Nyt meidän täytyy odottaa, että isi nousee ja kaivaa meidät ulos. Eikä tarvitse! Minä kaivan! Äiti, arvaa mitä! Olemme lumen alla! Viljami sanoo kaivavansa meidät ulos. Vai niin hän sanoo. Menkääpä muistuttamaan häntä, etteivät nuoret hiiret koskaan kaiva ilman aikuisten apua. Menenpä herättämään isän. Vaikka Viljami taitaa olla kaivanut koko Tiheikön esiin siihen mennessä. Kun Tiheikön asukkaat heräilivät, aamu aurinko paljasti, että lumikerros oli paksumpi kuin hiiret olivat odottaneet. Kaikki alakertojen ikkunat ja monet yläkertojenkin ikkunat olivat hautautuneet syviin kinoksiin. Voi, no rouva kirkas silmä, mitä luulette? Onko lumi tarpeeksi syvää lumitanssiaisia varten? Se ylettää melkein kolmanteen pykälään. Melkein ei ole tarpeeksi, lordi metsähiiri, mutta uusi lumisade saisi sen riittämään. Mainiota, minäpä katson ja ilmoitan herra omenalle. Kuulitko tuo, Pertti? Kuulin totisesti. Ja siinä on tarpeeksi syytä laittaa luistimet jalkaan. Laitan luistimet jalkaan. Se oli hyvä veto. No, jos lumitanssista järjestetään, lyön veto, että siellä on. Minun täytyy tehdä mainikasta juhlapunssiani. Seljanmarjalikööriä, välttämätön ainesosa. Oho! Näyttää siltä, että on hieman lumitöitä tehtävänä. Jokaisessa pensasaidan varrella olevassa kodissa lapiot, kartat ja köydet säilytettiin erityisessä komerossa ulko-oven vieressä, jotta tällaisessa tilanteessa hiiret voisivat kaivaa tunneleita puulta toiselleen. Että sä olit siinä. Täällä on liian vaarallista minulle. Menen tarkastamaan lumen. Tulehan, mennään kelkkailemaan. Viljami, esikko. Kantopuuvarastolla on hyvin tärkeä kokoontuminen 10 minuutin päästä. Kertoisitteko kaikille vastaantulijoille? Viljami, kuulitko? Sen täytyy merkitä, että esikko, meille tulee... jos emme mene nyt ja lumitanssijaiset pidetään, emme voi kelkkailla. Kuin vasta huomenna? Mitä vika huomisessa on? Meidän täytyisi odottaa, enkä malta odottaa. Olen heti paikalla tyyppinen hiiri, joten menen kelkkäilemään juuri nyt. Oho, Pertti! Hei Pertti! Esikko Viljami, hauska nähdä teitä! Kiva nähdä Pertti, heippa! Oi sentään! Onpa mukava nähdä noin suuremmoinen kelkka! Niin, olimme juuri viemässä sitä ensimmäiseen laskuun. Niinkö? Pohdin, josko voisit harkita sen lainaamista minulle hetkeksi ennen kuin tehtiin. Ei tietenkään pitkäksi aikaa, vain lyhyeksi. Katsohan, minulla on vähän lisää juhlapunssin aineksia Seljanmarja-majassa ja on tärkeää, että lumitanssiaisissa on vain kaikkein parasta. Emmehän edes tiedä, pidetäänkö lumitanssiaisia. Viljami? Olen varma, ettei Viljami pahastu, vaikka lainaat hänen kelkkaansa, niin hän Mutta Viljami... Mutta esikko! Hienoa! Katsoisitko tämän perään sillä aikaa, kun menen hakemaan toisia laatikoita? Voi, tämä on hienoa, suuremoista! Minun kelkkani! Viljami odotti ja odotti. Hän ei voinut olla toivomatta, että olisi kiitämässä alas korkeimmalta kinokselta. Missä Pertti oikein on? Kyllähän sinä hänet tunnet. Tulkaahan te jäädytätte häntänne täällä! Emme voi. Meidän täytyy huolehtia tästä Pertin laatikosta. Katsohan minne menet, Pertti. Koskaan ei ole liian varovainen. Oh! Se on mahtavaa! Se on upeaa! Maan parasta juomaa! Aamiaista, illallista teetä, lounasta! Juo Pertin juhlapunssia!
joo. Mene sinä vain. Minä odotan täällä. Hyvä on. Tulen kyllä heti takaisin. Pertti, missä sinä olet? Tämä ei ole hyvä juttu. Ei ollenkaan hyvä juttu. Piikkipensasaidan hiiret kokoontuivat kantopuuvarastoon tietämättöminä Pertin vaarallisesta tilanteesta. Samaan aikaan lordi metsähiiri kiirehti vanhasta tammipalatsista tunneleita pitkin viimeisin lumitiedoten mukanaan. Kaikki, herra omena puhuu. Kun lumet syvinä lepäävät ja pellot nukkuu ja kimaltavat yössä huurteiset tähdet ja oratomi valkoiseksi muuttuu, kun jääksi muuttuneet ovat virrat kesän, jo silloin lämpenee lumitanssiaisiin hiiren sydän. Ystävät, julistan lumitanssiaiset avatuiksi tänään jääsalissa! No se onkin hyvä kysymys. Joo, te rakennatte sen. Minäkö? Me kaikki! Viljami, lumitanssiaiset järjestetään tänä iltana. Tänä iltana? Me emme voi enää odottaa Perttiä. Menen etsimään hänet ja kelkkani heti. Mutta Viljami... Esikko! Missä Viljami on? Jokaisen täytyy auttaa kaivamisessa. Oi, hän. Älä välitä. Minä menen hakemaan hänet. Löysitkö Viljamin? Esikko lähti hakemaan häntä. Sovittiin, että hiiret seuraisivat esi-isiensä lumitanssiasperinteitä. Ensiksi heidän täytyi löytää täydellinen paikka, johon jääsali rakennettaisiin. Kantopuuvaraston viereen oli pakkautunut syvä lumikinos ja odottavat hiiret katsoivat ja odottivat. Kaikkien silmät kiinnittyneenä herra omenaan. Tässä se on. Hiiret, valmistautukaa. Kun keskipäivä lähestyi, aloitettiin työt kinoksen keskiosan kovertamiseksi. Viljami oli samaan aikaan omalla asiallaan. Pertti! Viljami! Kelkkani! Älä! Se voi olla vaarallista. Missä Pertti on? Pertti! Pertti! Kyllä! Minä se olen! Pertti! Lumi romahti niskaani! Minä haen apua! Ei! Emme voi odota! Täytyy pelastaa Pertti nyt! Oi Viljami! Samoihin aikoihin muut hiiret olivat kovertaneet kinoksen, kasanneet lumen kärryihin ja vieneet sen virran. Joo, siirtäkääpäs nuo ja menkää pois edestä. Tuoppas nuo jääpuikot tänne. Tönäiskää kärkeä hiukan vasemmalle. Seuraava tulee tähän. Eikö niin, rova kirkas silmä? Ympäri tiheikköä keittiöissä hyörittiin kiireisinä ja tulet olivat kuumina. Piiraat ruskistuivat ja kihisivät, ja keitot, padat sekä vanukkaat kuplivat sillä välin, kun villiomenat pahtuivat tulessa. Rouva kirkas silmä, anteeksi, että häiritsen kiireesi keskellä, mutta oletkohan nähnyt Viljamia? Viljamia? Eikö hän ole esikon kanssa? Älä huolehdi, kyllähän on varmaan kunnossa. Minä jäädyn. Niin minäkin. Meidän täytyy hakea apua. Odota täällä. Mutta minä en oikein pidä odottamisesta, esikko. Viljami, älä! Viljami! Apua! Jääsalissa työskentelevät hiiret olivat niin kiireisiä, etteivät edes huomanneet Viljamin, Pertin ja esikon kadonneen. Joutuneen ansaan tunneliin. Voi varoka, tehkää tietä. Meillä on kaikki paitsi punssi, kultaseni. Toivottavasti Pertti ei ole unohtanut sitä. Tiedäthän Pertin, kulta. Luulenpa, että hän vain yrittää päättää, mitä laittaisi siihen mausteeksi. Mm. Ja maistaa myös, mitä siihen laittaisi. Niinpä ihmettelisi. Pertti, oletko kunnossa? Niin kunnossa kuin näissä olosuhteissa voi olla. Oletteko te kunnossa? Minulla on kyllä. Jos vain en olisi vetänyt kelkkaa. Mutta sinä vedit, kuten yleensä et voinut odottaa. Minä en voi mitään sille, että haluan kaiken heti. Olemme sinun takiasi jumissa. Kestää ikuisuuden ennen kuin kukaan tulee etsimään meitä.
Näytti siltä, että esikko oli oikeassa. Tee-aikaan mennessä jääsali oli melkein valmis. Säihkyvät pilarit ja kimaltavat veistokset olivat paikallaan ja hiiret viimeistelivät salia. Herra Kannusruoho oli hakenut muutaman kiiltomadon joen penkalta valaisemaan jääsalia. Etpä huomannut tuota. Aha, kiitoksia paljon. Onko kellään enää piikkipaatsama? Luulen, että voisimme laittaa muutaman oksan vielä sinne ja tänne. Tässä on rouva kirkas silmä. Oletko nähnyt esikkoa viime aikoina? Esikkoa? Hän oli Viljamin kanssa, eikö ollutkin? Älä huolehdi, hänellä ei ole varmaan mitään hätää. Tässä teille. Oi, kiitos rouva kirkas silmä. Oletteko nähnyt Perttiä, rouva kirkas silmä? En ole, herra omena. Missä kummassa hän mahtaa olla? Ennen kuin työläiset menisivät kotiin peseytymään ja vaihtamaan vaatteita, oli aika ihalla kättensä töitä. Samaan aikaan kolme hyvin kylmää ja onnetonta hiirtä olivat vankina lumiluolassaan, eivätkä olleet menossa minnekään. Pertti yritti pitää kaikkien mielialaa ylhäällä. Älkää huolehtiko, olen varma, että he ovat tulossa. Mitä me teemme, kun kaikki kolme lyhtyä sammuvat? Sitten odotamme pimeässä. Vihan odottamista. Sen me olemme huomanneet, Viljami. Luulisi heidän etsivän jo meitä. Voi ei. Minä en pidä tästä. Olen pahollani, että saatoin tehdä tähän tilanteeseen. Hetkinen. Jos me työnnämme kelkkaa, me voimme tehdä reiän lumen läpi. Miksi emme keksineet sitä aikaisemmin? Ehkä siksi, että se ei ole hyvä idea. Älä nyt, esikko. Kannattaa yrittää. Olen samaa mieltä. Ainakin liikkuminen lämmittää meitä. Hyvä on sitten. Mitä tahansa, että lämpenen. Valmiina. 1, 2, 3. Työntäkää! Katsokaa, se onnistuu. Vielä kerran. 1, 2, 3. Työntäkää! Lyömisinkö siitä läpi? Hetkinen, Viljami! Ei niin nopeasti! Meidän täytyy tukea se ensin! No niin! Hyvä! Viljami, ole varovainen! En mahdu! Minä mahdun! Sinä! Sinä et voi mennä, et ole tarpeeksi vanhaa! Viljami Kannusruoho, en usko, että juuri sanoit... Viljami, jos sinä et olisi keksinyt tehdä reikää, niin ei olisi mitään, minkä läpi esikko voisi ryömiä. Eihän. Pertti on oikeassa. Mene sitten, mutta kiirehdi. Ja ole varovainen. Keräten kaiken rohkeutensa, esikko ryömi läpi pimeän ja aution tunnelin. Pertti ja Viljami tunsivat olonsa avuttomaksi ja yksinäiseksi. Vieraat saapuivat lumitanssiaisiin. Astuessaan sisään jääsaliin, he hämmästelivät tilaisuuden loistokkuutta ja hienoutta. Voi sentään, tämä on täydellistä, tulee mieleen. Hei Paula, missä esikko on? Esikko? Eikö hän ole kanssasi? Ei, luulen, että esikko ja Viljami ovat sinun kanssasi, mutta jos he eivät ole minun, eivätkä sinun kanssasi, niin missä he ovat? Voi sentään, jotain kauheaa on tapahtunut. Esikko ja Viljami ovat kadonneet. Jokainen, pysähtykää. Hakekaa lyhtyjä. Älä huolehdi. No niin, kuka näki heidät viimeksi? En ole nähnyt heitä aamun jälkeen. Mitä tahansa on voinut tapahtua? Missä he ovat? Meidän täytyy löytää heidät. Apua, nopeasti. Esikko. Tunneli romahti. Viljami ja Pertti ovat vielä jumissa. Selja-Marja-majan lähellä. Heidän lyhtynsä ovat sammumassa. Katto antaa pian periksi. Kylmässä ja pimeässä tunnelissa Viljami ja Pertti toistensa puoleen käpertyneenä lauloivat urheasti. He yrittivät häivyttää tukipuiden pahaenteisen natinan, joka kuulosti siltä, kuin ne antaisivat milloin tahansa periksi painavan lumen alle. Aamiaista, illallista, tai lounasta. Tuo Pertin kuuluisa huusia. Pertti, kuulitko tuon? Miksi heillä kestää näin kauan? Toivottavasti kaikki ovat kunnossa. Tietenkin ovat kunnossa. Luulenpa, että joisimme mieluummin pulssin ilman jäitä. Sopiiko sinulle, Pertti, niin? Viljami! Pertti!
iloinen, kun olette turvassa. Niin minäkin, äiti. Wow! Katso nyt! Eikö olekin uskomatonta? Todellakin! Ja nyt, kun kaikki olemme paikalla, on aika avata lumitanssiaiset virallisesti. 1, 2, 3! Sinun lumipalmarenkisi ovat oman luokkaansa. Kiitos, ne on tehty äitini reseptillä. Vahinko, että et päässyt kelkkailemaan tänään. Ei se haittaa, esikko. Jaksan odottaa huomiseen. Sinä? Odottaa? Minä en niin välitä tanssimisesta, mutta ruoan takia kannatti tulla. Voi, kyllä. Alfred. Rouva Kannusruoho, saanko luvan? Oli metsähiiri mielelläni. En ole koskaan unelmoinut eläväni niin kauan, että näkisin tämän uudelleen. Tämä on... Niinpä niin. Tämä on ikimuistettavaa. Lumitanssiaiset jatkuivat aamun koittoon asti. Kaikki olivat väsyneitä. Jääpylväät alkoivat sulaa ja niistä tippui vettä. Uniset hiiret eivät jaksaneet enää tanssia. Hiiret suuntasivat kotejaan kohti lumitunneleita pitkin. Ja nuori Viljami pääsi viimeinkin rakkaan kelkkansa kyytiin. He kiipesivät portaat ylös ja hiipivät lämpimiin vuoteisiinsa. Ulkona alkoi sataa uudestaan lunta, mutta kukaan ei huomannut sitä. Tiheikön joka hiiri oli syvässä unessa.